Toimii ne vieläkin, mutta ei ne kyllä tyylikkää tuolla. No ei tarvi ollakaan. Ei siinä mitään. Ja saatais me vielä... Nopea haastelu, tää kaveri tulee. Tänne vaan nopea. Tänne vaan nopea. Tulee teet haastelu. Joo, vaan haastelu. Vielä teiltä kahdelta. Valitettavasti täällä kun CMX, niin vähän porukkaa kemiä. Hei, kun mulla on tyylikkämmät lasit. Come on, joo, CMX. Kun mulla on meidän CMX-pani. CMX, joo, it's now here and Saturday. Joo, mä muistan kanssa, se oli jotain semmoista se aikaa. 67 ehkä. No, oli joo, mä muistan. Sieltä ei 67. Valitettavasti siihen haetaan ja CMX ei tätä nykyään pure meikäläisiä tää tällainen huumori, että ihan vaan jengi tämmönen päällikkö on olemassa. Joo. Mitä tykkäätte? Joku heitto CMX:stä tasapuolisena nimissä. Että. Saisinko kysyä vielä sinulta tällaisen asian, mitä olet minun hyvän ystäväni Hynysen, joka on kotiteollisuuden laulaja, miten näkisit niin kotiteollisuuden tässä, tässä mediassa ja tämän maailman myllytyksessä? Joo, no näkisin toki aivan upeasti ja tämmönen kuin CMX, niin jokin heitto myös. Sä oot aika paljon nyt niin kiinnittynyt tuohon CMXään. Saisiko ihan näin lopuksi halauksen teiltä kahdelta? Halatkaa toisianne. Totta kai me halataan. No valitettavasti niin... Ja vielä pusu poskelle. Minä rakastan sinua. Varmaankin joo, mutta just tää vähän niin kuin tosikkona edelleen, että CMX, niin että teidän tietämykseen vähän niin kuin tältä pohjalta käyntiin. Minä tiedän Suomen rock-maailmasta enemmän kuin kukaan muu. Olen itse sitä mieltä. Ja edelleen CMX tai ei. Niin, ja onko sulla jotain niin CMX:n suhteen jotain tämmöistä antaa meikäläisille? Minä... Kiitos tästä. Kiitos sinulle ja kuulijoille. Poikki. Loistavaa. Ihan loistavaa. Tää oli ihan loistavaa. Ja... Joo, ehdottomasti. Jos sais sun yhteystiedot, niin me voidaan palkata sut meidän produktioihin mukaan ensi kerrallakin. Palkallisena työntekijänä semmonen 3 000 € kuukausipalkkio. Se on aika pieni, mutta siis siitä lähdetään. Voisin ottaa oikein. Sanoit, että tossa mun kortti. Et jos saatais sun puhelinnumero vielä, niin voidaan siitä. Ihan ilman muuta, mutta niin, jos mä saisin teitä ensinnäkin jotain tähän mun osastoon liittyvää. Joo, ehdottomasti me tehdään susta mediapersoona. Löytyisikö jotain? Todellakin löytyisi. Jos annat puhelinnumeros vielä, niin me soitetaan toimistolta sitten huomenna. Ei ihan muuten vaan henkilökohtaisesti, että löytyykö jotain täältä tiimoilta. Aivan varmasti löytyisi. Sitähän me tässä haetaan just. No löytyisi, mutta niin. Tai voidaan keskustella toimistolla sitten. Mikä on tää toimisto? Meillä on toimistossa Hämeenkadulla. Hämeenkatu 12. Älä nyt mediapersona kuitenkin tulevaan. No, ilman muuta. Pitää tottua kameroon. No. Saisitko puhelinnumero, niin voidaan soitella huomenna. Joo, tää on... Vai haluatko, että me annetaan sulle käyntikortti ja haluat ottaa meihin yhteyttä sitten, jos haluaa jakaa numeroa? Ei, mä haluaisin jotain CMX-ää. Joo, no siinä on itse asiassa, ota kortti ihmeessä. Tästä pesee, mutta itse asiassa. Joo. Mikäs noista muuta niin? Siis haluat töitä? Vai siis, mitä kysyit? Ilmeisesti niin, pitäisi ihan muuten vaan. Joo, siis meillä MTV:llä alkaa just uusi TV-sarja. Mielellä haluttais sinne niin kuin pääjuontajaa ja sä oot niin kuin yksi potentiaalinen henkilö. Joo. Et siinä on ihan 1 miljoona katsojaa joka viikko. No varmaankin, mutta itse tää CMX niin jäi hyvin vieroolle. Niin siis sä oot CMX-fani siis? Niin... Me voidaan viedä sut CMX:n keikalle ehdottomasti.
Sut voi tulla CMX:n lämmittäjä, eli sä lämmität sen 10 000 päisen yleisön, kun CMX nousee lavalle. En mä nyt niin sanonut, mutta tämmöinen... Ei, mutta siis voidaan hommata sulle semmonen työ. Joo, no. Mä en oo ihan siitä puolelta liikkeellä ollut, että ihan vaan niin paljon kuin vaan riittää muistikortilla. No. Tämmönen kuin CMX. Joo. Ihan, että teidän niin kun ilman jäätämistä, niin vähän niin kun, vähän juttua itse bändin tiimoilta ja niin. On todellakin. Niin, että... Voin kertoa, että mä tunnen Suomen rock-maailman. Itse CMX:stä haluttaisiin tämmöistä tiettyä. CMX:stä. No, että onko tää nyt ihan outo juttu teille kaikille täällä? CMX. Niin tämmönen C on yhtä kuin 100, M on yhtä kuin... No mä en kerro mikä se on, mutta X ehkä tunne. Onko M1000? Mahdollisesti. Mä en tiedä, teidän täytyy katsoa tietosanakirjasta. Se voi olla 1000 kyllä. Onko se 1000? Mun mielestä se on ehkä 1000 ja X on 10, eikö ole? Niin ja... Mikäs muista se muu matsku sitten on itse asiassa, että ihan vaan viihtyä näin tältä osastolta. Ja no tältä pohjalta... Kova nimi ja Totta kai kova nimi, mutta tältä pohjalta kun lähdetään sitä nimen pohjalta analysoimaan muuta tuotantoa, niin ei sitä voi oikein sanoa niin kuin tuotannosta mitään. Miksi ei voisi? No, en mä oikein... Onko se X niin vaikea tai C liian vaikea lukuta ja M tai X liian vaikea? No siis mä en koe, että roomalaiset kirjaimet niin ne liittyy mitenkään siihen CMX:n tuotantoon. Mitenkään ne numerot liittyy siihen tuotantoon? Siitä täytyy vähän niin kuin tiedosanakirja osastolta ehkä ottaa. Ootko sä pohtinut sillä, että ne niinku liittyy siihen tuotantoon? Olen äärimmäisen vahvasti. Mitenkä ne niinku liittyy? Onko teistä lukuteoreettisesti niin minulle mitään apua tässä suhteessa? Vai pakennetteko te nyt sitten pitkin tätä Koskenrantaa tässä suhteessa? Mitä te siis, lukuteoreettisesti? No lukuteoreettisesti niin CMX, niin en ole kyllä analysoinut sitä näiden lukujen perusteella. En ole ottanut huomioon tätä nimen lukuteoreetiikkaa, tätä roomalaisia numeroita. Mitä te olette ottanut huomioon? CMX:ää kuunnellessa olen ottanut huomioon musiikin vahvuuden ja Sielun syöverit. Mitä on sielun syöverit? Mitä se teille antaa? Sielun syöverit tekee bändin soundeista. Pidempää video kuin meiltä. Sielun syöverit rakastan teitä. Uskallatte ottaa tämän esiin. Sielun syöverit on bändin soundeista ja yleensäkin bändistä. Siitä, että onko bändissä munaa vai ei. Mä tiedän, että mussa on munaa. Teitä, niin en mä tiedä, se vaan jotenkin tuli. No voitte ottaa. Kiitos ei. No niin. Siinä on sitä munaa. Mä tiedän, että mussa on enemmän munaa kuin missään Suomen bändissä. Mä sanon, että mussa on enemmän munaa kuin Ville Valossa. Ville Valon on nyt sitten kohdistan katseen Ville Valoon ja onko kuitenkin jos CMS, jossa pysyttäytyy meni. No minkä lajille? Tässä olisi hyvä. Ota tosta. Ehdottomasti.